No Lahdessa olin sen 7 vuotta, että siellä meni aika pitkä pätkä, että olin ensin junioreissa ja sitten liigassa ja sitten peli toisessa välillä ja liigassa ja sitten sieltä siirryin tuonne. Ensin kävin pelaamassa tuolla Innsbruckissa alkukaudesta muutama, olisiko mä ollut siellä 5-6 viikkoa, sai vähän pelituntumaa ja sitten sieltä siirryin tuonne Ruotsiin, että siellä meni sitten 3 vuotta, että tykkäsin tosi paljon olla. No siinä vähän mietin, että jäänkö vielä Ruotsiin ja vai lähdenkö KHL ja minne, jos lähden. Mutta sitten kuitenkin mietin sitä, että haluaisin tuota valmennusta vielä, että sitä olisi tuossa vielä. Pääsis maalivahtina menee eteenpäin ja urheilijana, että ne asiat olisi kuitenkin kunnossa. Että, niin se tuntui sitten, että tänne oli omalla tavallaan niin kuin helppo tulla. Että, takas Suomeen ja sitten omalla tavallaan tutummat kuviot täällä, että pääsee tähän eka vuosi KHL:ssä, niin kuitenkin kaikki on vähän uutta, niin helpommin sisään. Tietysti aina kun menee uuteen paikkaan, niin kaikki on vähän uutta ja sillä alkuun jo vähän niin kuin totuttelee siihen ja oppii, niin kuin, että miten täällä tehdään asioita. Ja sitten siinä ehkä tavallaan menee aina se maalivahtina ehkä menee vähän enemmän aikaa, että löytää niihin uusia juttuja, mitä valmennuksilta tulee uusia juttuja, niin pääsee siihen sisään ja saa tuotua ne omaan peliin. Ehkä tavallaan siinä menee, vähän kasvukipuja tulee sitten. Jaettu tuota peliaikaa, pelataan tietysti. Pelataan niin tiheillä tahilla, että melkein joka toinen päivä, mutta siinäkin vähän joutunut totuttelemaan, että ei aikaisemmin tottunut siihen, että pelaa melkein joka ilta, niin sitten mä luulen, että se on toi, että löytää noi rutiinit tohon, että kehittyy urheilijana ja päästänyt tähän KHL-elämään mukaan, että tottuu tähän, minkälaista peli on täällä ja mitä pitää parantaa itseä ja vähän muuttaa omaa pelityyliä ehkä. Mä luulen, että sillä pääsee tosi pitkälle ja tuntuu hyvälle, niin sitten se yleensä se pelikin tulee sieltä ja ne yllättäen ne pomputkin on sitten omalla puolella usein.